Eli moi, tänään mä lähdetään sinne hotelliin tai sinne, jonka mä silloin lupasin kuvata sillä videolla. Niin, mennään nyt, tai siis me mennään ihan kohta. Lähdetään ihan kohta. Lähdetään, joten tulkaa perässä. Sain tulkaa perässä. Nyt lähdetään. Tai siis minä ulos. Meillä on näitä hyvä. Joten toimittelemme minun mielestäni. Nyt syömään. Me mennään siis ABC:lle syömään. Sitten mä otan tommosen lämpimän kanansalaatin. Laitan krutonhelva siemenillä. Millä? Krutonhelva siemenillä. Laita krutonhelva. Joo. Eli se olisi yhdessä haissa. Joo. Nyt oli 700-1800-luvun. Ihanaa tunnelmointia tähän ja siellä pitää oman Marianan haastatteluni ja tämän faniyhteisön erittäin faniyhteisön Tuolla näkyy meidän 500 metrin päästä käänny vasemmalle Perili. $463. Oho.